Tuleeko täältä? Ei tule mitään täältä. Yes. Hi guys! Yes. Take the show, guys. Let's show them. Show must go on. Okei, okay, Serene ja alkuperäis miehityksellä, millä ääniteltiin jotain levyä. Hei, jos haluatte huppariin, niin siellä on semmonen erikoistarjous, että on hupparin ostajalle, joka maksaa 45€, joka myöskin on discountista 5€. Saa jommankumman meidän levyistä, Empire tai Against the Southernin kaupan tekijäsi, eli sinne kauppaa hieromaan ja näin edelleen. Ja ylävitosta high five. Serene! Yeah.
guys.